Kato, se jytkytti siellä ihan hyvin. Mutta ei toi iso. Se näyttää koko ajan sitä No, kerropa nyt tästä tuntemuksia, että kun sanoin, että mennäänpä hiljaa kuin Hornetti, mutta sitten kun lähdettiinkin menee ihan pirulle. ihan hanainen, kun siellä pitää olla maassa. Ei tiedä, toi on tullut tuolta niinku... Ei se ollutkaan vielä Hornetti-hausi. On se Hornetti-hausi ihan hyvä. Nyt on kyllä vähän riskaalta, niin sanotusti laskuun. Nyt sulla on joku siima tossa sun kädessä. Tästä, miksi tää meni pimeäksi? Missä se sinne on? Joo, se vilkkuu. On toi tommonen 3 kilon vähintään. 2,5. Otan vähän irti tosta kaislikasta, ettei se pääse sinne hämmentämään. Se nyt vaan ihan ongelmia, kun mä kuvaan samalla. Sininen valo vilkkuu, niin tarkoittaa, että kuuluu. Onko sulla rissa ihan älyttömän löysällä vai onko se vaan noin vahva? On mulla löysälläkin, mutta se on ihan hyvä, että se on löysälllä. Joo. Kato, kun ei se nytten huuda, vaikka tää on ihan kireä. Miten mä saan tähän sen kuvausmodin, niin mä näen, että miten mä kuvaan tarkalleen. Voin nyt sieltä ylhäältä kerran, mutta tässä nyt on punainen. Joo, nyt se tuli taas. Vilkkuu. Vilkkuu. Oli siinä jotain. Ei se väliä. Miten se pienenee koko ajan toi auki mun silmissä? Se ihmettelee, että miten noin pieni kala voi pistää noin paljon vastaan. Ja sä ihmettelet. Ei vaan toi kala ihmettelee. Mä otin noin pienen kalan, mutta miten mä heilun sen kanssa ihan miten sattuu. Älä yritä. Onko Hornetti hyvä? Me mennään taas rantaan päin. Kun mä yritän kato keskittyä kuvaamiseen, niin... Mun käsi ei oo sitä mikään vakaa. Mä en tiedä, miten kauan me sitten oikeesti väsytellään tää 10 kilosta, jos 2 kilosta menee 10 minuuttia. Saatana, nyt se hirttää. Nyt se alkaa väsymään sieltä. On vähän liplokkia ja mä kuvaan sen, niin sitten netissä kaikki voi arvostella sun liplokkia sitten. Ota veneeseen. Niskasta veneeseen. No voin mä sen ottaa. No nyt tänne. Mä oon aikamoinen monitoimimies. Pidä tiukalla. No niin. Nyt se hyppää. Älä hätäile. Ei kun... Ei nyt hätäile. Kun se aukaisee suun, niin se lähtee heiluttamaan päälle. Nyt se on parista, eikö on se sieltä. Onks tää diskaute vai liplokki? Nyt sanotaan, että jopa pieni hätä on tässä tukilla havaittavissa.
Vemma. On tää. 3. No joo, sä ja sun 3 vittu. Voidaan katsoa, ettei tää kyllä 3 jää. 3,5. Okei, voidaan katsoa. No voidaan katsoa, mutta ei se isompi. Mutta onneksi mä voisin kuolla joutsenia välillä.